Taas on yksi yökoulu takana ja valo kajastaa pääni päin. Se ei siitä johdu. Perjantai tosiaan ja kello on aika lailla 3 iltapäivällä snookerilähetyssä just alkaa. Yksi yökoulu takana. Mulla oli tarkoitus, että mä tein sillä videota, oli tämä kamera, tämä mun ykköskamera siellä mukana. Vähän videon juttu. Aamulla lähti Savomasta siellä, se on edelleen kameralaukussa. Kamera on kameralaukussa, eikä tullut videoitua yhtään mitään. Semmoinen tupettaja tässä, että unohtui ihan tyysti. Tehän mä sillä yhden liveen tosin kännykällä. Se on kanavalla jo nyt. Mutta kännykkä piippaili taustalla. Tässä on mennyt vähän päiväunia ottaessa nyt. Nukuin semmoisen muutaman tunnin koiran unta, eli en juuri ollenkaan siellä yökoulussa ja kuuntelin koulun menoa, oppilaan menoa, mikä oli hyvin rauhallista, kun oli säännöt, että ollaan omassa luokassa. En tiedä, toteutuiko se ihan täysin. Akkukin on loppumassa, mutta kuitenkin yökoulu meni ihan mukavasti. Mutta näin itselle, niin en mä niitä itteni takia kyllä tee, vaikka niin kun tämä seuraava päivä on niin kun vapaa päivä, niin se on tällainen vapaa päivä siinä mielessä, että sama aika menee melkein nukkuessa sitten, mikä menisi töissä kuitenkin. Että siinäpä se vapaa päivä menneekin. Että itselle oikeastaan helpompaa olisi, kun ei pitäisi noita yökouluja ollenkaan, mutta oppilaillähän ne on mukavia. Tärkeitäkin jopa, niin on tullut pietty. Katsot, jaksaako jatkossa. Alkaa ikää paina. Tänne olisi äijä sählyäkin, olisiko siitä tullut viestiä. Joo. Onko porukkaa tulossa? Tää katto, miettii vielä hetki, kun eilen pelasin lentistä ennen sitä yökoulua ja sitä suoraan sinne yökouluun ja sitten aika huonosti nukutun yön jäljiltä huonolla patjoilla, niin paikat on aika jumissa ja muutenkin väsyttää. Niin äänestäkin ehkä kuulee vähän, että ei ole oikein sanonut unta. Niin täytyy katsella, mutta se pääsi leviä tuossa myöhemmin. Jaksaako lähteä sähly? Ei sunnuntai, kun lauantai-päivää. Siellä on luntakin jonkun verran. Nyt on minkälaista kuuraa tuo. Lunta se on varmaan. Ja eilen yökoulun jälkeen, eilen perjantaina, niin kahdet päiväunet otin. Eka aika pian sinne yökoulun jälkeen, sitten vielä myöhemmin iltapäivällä. Eikä riittänyt oikein. Viime yönä tuli nukuttua kyllä aika makiasti. Ja aika pitkään. Nimittäin tässä aamukahville alkamassa kello on puolen päivän maissa. Toki mulla olisi tänään ollut tulossa yksi tietokoneen huoltokin, mutta se soitti. Oli itse asiassa hereillä siinä aikaa, kun se soitti, että ei pääsekään, niin mä ajattelin, että no ok, nehän jatkaa unia sitten, ja ne vähän venähti. Venähti ne unet. Hyvä, kun soitti, sai jatkaa unia. Toisaalta, jos ei olisi soittanut, niin olisi tullut hypättyä varmaan ihmisten aikaa ylös. Mutta tuntuu vähän siltä, että minun yökoulut oikein on meikäläiselle tarkoitettu. Varsinkaan tässä iässä enää olisiko se, että mieluummin päivällä valvoo ja yöllä nukkuu kuin toisinpäin. Mutta siinäpä se taas meni. Nyt täytyy alkaa aamukahvin keitto. Täällä vielä toinen kuppi kahvia. Suklaakeksiä ja kahvia. Tästä lähti asialla tuossa käymään. En jaksanut eilen mennä äijäsählyynkään, niin väsytti, eikä oli kyllä vähän muutakin hommaa, ettei oikein kerennytkään, niin en käynyt sitten. Tämä sormi, käy siinä lentiksessä, yhdellä videolla sanoi, että lentiksessä, oliko se edellisellä videolla, millä, niin tuli pallo, niin
kävi niin älyttömän kipiä ja oli kipiä sen sitten lentiksi ajaa. Sitten mä sanoin sinne videolla, että eihän tuo kummoiselta tunnut ihan ok. Vähän oli jäykkä. Seuraavana päivänä niin se oli paksu kuin mikä. Paksu kuin mikä ja vielä jäykempi. Ei mihinkään. No, ei se mitään. Siitä se sitten vähän asettu. No sitten torstai-iltana, kun oli lentistä ennen sitä yökoulua, meni pelaan lentistä. Eiköhän siinä taas pallo käynyt tuohon, tai se ei käynyt mitenkään erikoisesti, vaan normaali lyönneissäkin, niin kävi vähän kipiä. Niin ei se kunnossa ollut. Mutta, nyt se ei kuitenkaan se, siitä, niin on sitten ehkä pikkusen paksumpi, normaali ja paksumpi. Mutta ei kuitenkaan siitä niin kuin sitten hirveän pahasti, mutta se on edelleen jäykkä ja jumissa vähän. Että ei se ihan niin kätevästi mennytkään ohi, mitä kuvittelin. Saatikka, kun lähtee sitten pelaamaan jotakin lentistä vielä. Että huomenna olisi taas lentistä, niin eiköhän sitä olla siellä telomassa lisää tuota sormea. Ei se nyt paha. Taas sanon, että ei se nyt niin paha. Saa nähdä huomenna. Mä tässä nautiskelen vielä kupin kahvia ja katon vähän YouTubea ja lähden käymään tuolla asioon. Menin tuossa äsken vessaan, mikä nyt ei varmaan hirveästi kiinnosta ketään, mutta onko mulla on vessapaperi ihan melkein lopussa? En nyt ihan viimeistä pallaa joutunut käyttämään, mutta jotta nyt ei sanomalehdellä tarvi illan päälle, että aamulla pyyhkiä paikkoja, niin ajattelin. Tekevä ostaa vessapaperia. Kävin ostaa sitä tuossa, mutta sitten ajattelin, että samalla reissulla käyn vielä täällä meidän koululla tekemässä pari pikku juttua. Ja sitten vähän jos ennen saunaa tuossa vielä, kohta alkaa sauna aikana ja lauantaina, niin pikkasen jumppailisi tuossa salissa, kun jotenkin on paikat niin jumissa. Johtuuko sitä yökoulusta vai mistä, mutta no on ne kyllä muutenkin tässä iässä vähän jumissa aina paikat. Vähän jumppailisi työhyvinvointia parata. Sitä varten täällä ollaan työpaikalla. Niin. Mennäpäs sisään. Meillähän on tulossa avoimet ovetkin. Mutta ei sitä sen enempää muuta kuin, että virallinen tiedote varmaan tulee tässä lähiaikoina. Siitä voisi jokainen katsoa. Tai ne ei olisi nyt saapuiselle tulleeseen. Tiedote. Täällä toimii valotkin. Täällä oli aiemmin ongelmaa noiden valojen kanssa sillä alakun, kun ne eivät sammuneet ollenkaan, vaan palovat läpi yön. Tai sammuneen, kun kävi tuolta keskuksesta sammuttaa, mutta siinä on sähkömies käynyt jo ajat sitten, ne toimii nyt, ne sammuu itsestään. Ei tietysti kaikki, jotka on semmoiset, kun läpsää päälle, niin ne on sitten pyssyy päällä, mutta suurin osa sammuu ihan itsestään. Mäpäs menen tuonne pikku hommiin. Ei tullut hirveästi jumppailtu, kun meni pianon pimputteluksi. Siinä veresteltiin, tai verestelin, vähän OKL:n muistoja.
siellä tuota tai tuollaisia komppeja kovasti rämpytettiin. Muuta ei sitten rämpytettykään, kun ei osattu ja eikä osata oikein vieläkään. Ei ole tuo piano meikän laji, vaikka kosketin soitinta kyllä soitinkin, mutta ei tuo piano oikein. Soitin hankalampi soittakin, kun sitä oikeaa pianoa, kun siinä on nuo koskettimet niin raskaat tavallaan, niin se on sitä dynaamista voimaa. Onhan sitä noissa vähänkään paremmissa sähkökosketin soittimissakin, mutta ei lähellekään niin paljon kuin esimerkiksi tuossa pianossa, joka on ihan kohtuulaadukas piano ymmärtääkseni tuolla musaluokassa. Mutta nyt mä lähden iltakahven lämmitykseen ja saunan keittoon. Toisinpäin. Iltakahven keittoon ja saunan lämmitykseen. Palaillaan taas. Morjesta. Pysykää kanavalla. Tilatkaa kanavaa. 4 000 raja lähestyy.